Suomen Akatemia on taas avannut kirstunsa. Ja me maksetaan, katsotaan mitä tällä kertaa. Manikyyri saa rahaa enemmän kuin maatila. 750 000 euroa kynsissä Longin kulttuurista. Tutkimus kysy kuka saa koskea ja kuka maksaa. Veronmaksaja katsoo hiljaa, eikä tiedä itkeä vain nauraa. Miljoonia manikyyriin, satoja tuhansia ulosteeseen. Erektio-ongelmi magamiehillä, kaikki feministisestä kulmasta katsottuna. Ja me maksetaan, ja me maksetaan. Ulosteesta tehdään teoriasymboliikkaa, sukupuolipolitiikkaa. Paperi näyttää tieteeltä, mutta arki ei muutu. Metsä kaipaa tutkimusta, energia kaipaa ratkaisuja, mutta rahat katoavat ideologiaa. Miljoonia manikyyriin, satoja tuhansia ulosteeseen. Erektio-ongelmi magamiehillä, kaikki feministisestä kulmasta katsottuna. Ja me maksetaan, ja me maksetaan. Kun lihaa syövä valkoinen mies saa erektiohäiriön. Se on Akatemian mielestä yhteiskunnallisesti merkittävä ongelma. Sillä välin maatalous, metsät ja infra odottavat tutkimusta. Tutkimus ei aina ole ongelma, mutta rahoituksen suunta herättää kysymyksiä. Kuka päättää, mikä on tärkeää? Kuka vastaa, kun rahat palavat ilmassa? Miljoonia manikyyriin, satoja tuhansia ulosteeseen. Erektio-ongelmi magamiehillä, kaikki feministisestä kulmasta katsottuna. Ja me maksetaan, ja me maksetaan. Suomen Akatemia. Siellä raha ei lopu koskaan. Mutta maalaisjärki näyttää loppuneen jo aikaa sitten.